Pöydän, syön toisten kanssa, korjaan pöydän, siivoan, järjestän jääkaapin. Keksin jotakin ajankulu, keksi isoille ja pienille, kun sataa. Ja sitten keitän itselleni pannullisen kahvia, jota voin juoda, kun istun kirjoittamaan. Kuinka alkoikaan se runo? Yksi suuttuu siitä, kun sanon, että minä vain huolehdin asioista tässä talossa. Toinen siitä, etten ollut peittänyt pingispöytää ja yöllä satoi. Yksi tulee ja tahtoo jutella, mitä sinä oikein kirjoitat koko ajan? Kaksi alkaa tapella, yksi itkee ja häntä on halattava, että tuntuisi hyvältä. Sitten kolme istuu ja piirtää ja kertoo koko ajan, mitä he piirtävät. Miltä sireenit näyttää? Meneekö sireenien lehdet aina kahden puolen ulospäin latvassakin? Sitten he laulavat kolme eri laulua. Taitan sireenin oksan sateessa, ajattelen kenties, se löytäisi minulle runoni rytmin. Sireenien lehdet, aina kahden puolen ulospäin latvassakin, mutta runojani kohtaan niillä ei ole mitään ymmärtämystä. Kun herään aamulla, on pääni sisällä runo, joka laulaa. Minun on heti kirjoitettava se muistiin, etten unohda sitä.